No niin. Tässä on nyt sitten lauantai-aamupäivä, olisi nyt sitten aamupäivä. Lauantain puolella. Joo. Lauantai-aamupäivä. Tai no nyt se kello on tasan 12. Näyttää. Joo. Niin, tässä tosiaan nyt on tässä koneella sen takia tosiaan kattelin tässä tosiaan sitä videokameraa, mistä mä tosiaan puhuin silloin siinä eilisessä videossa. Se, missä mä puhuin myös siitä mun kameraongelmasta tai siitä, kun sen taskuvideokamerassa tosiaan, niin se ei tosiaan enää toimi se lataussysteemi, eikä se meinaa päällekkä sitten sen takia, niin tosiaan se, mistä mä puhuin siinä eilisessä webbikameravideossa, niin tosiaan. Ja sanoin, että tosiaan mennään tässä nyt viikonloppuna sitten ostamaan isän kanssa uusi video, kunnon videokamera mulle, niin todennäköisesti tätä Prismasta tai sitten ehkä Gigantista. Vaikka mulla nyt tosiaan kyllä on se S-ryhmän lahjakortti, minkä mä sain tosiaan, niin sain tosiaan isältä silloin synttärilahjaksi, mutta mennään varmaan ehkä Gigantista se silti ostamaan tai Prismasta, en tiedä, se näkee sitten, että kummasta kaupasta mennään ostamaan, Prismasta vai Gigantista. Vaikka mulla nyt se S-ryhmän lahjakortti onkin, mutta silti. Joo, mutta tosiaan tässä kattelin tätä Prisman verkkokaupan sivuilta. Prisman verkkokaupan sivuilta, kun Prismallahan tosiaan verkkokauppakin on myös. Sen tarvittiin avata tuossa viime vuoden puolella se verkkokauppa tuossa Prismalla. Täällä on nyt ehkä pikkusen eri hintainen kuin tavallisessa Prismassa, että ei se nyt tuskin eroa hirveästi verkkokaupan hinnasta, mutta kumminkin, niin tässä löysin tämmöisen hyvän videokameran tässä jo. Löysin täältä Prisman verkkokaupan sivulta tämmöisen hyvän videokameran, mikä voisi ehkä olla ihan hyvä vaihtoehto. Eli tämmöinen, missä se lukee tossa. Sony Handycam HDR CX200EB. Eli ton näköinen videokamera. Tää näyttää ainakin ihan hyvältä. Ja semmonen ihan sopiva hinta, niinkin 259 euroa maksaa. Se on ainakin mulle semmonen sopiva hinta, niin ei viitti kauhean sen kalliimpaa ostaakaan, mutta tosiaan katon tuota YouTubesta, niin no, se nyt video tässä mulle ei auki, mutta tosiaan katsoin tuota YouTubesta pikaisesti semmoisen videotestin, että olisiko joku tehnyt semmoista videotestiä tuosta kamerasta, niin olihan siellä joku tehnyt, niin ainakin sen perusteella sielläkin hyvä zoomi ja hyvä kuvanlaatukin. Ainakin hyvä zoomi siinä oli kyllä, että siellä tosi kauas pystyi zoomaamaan ja silti se oli niin hyvälaatuinen. Ihan semmoisen nopean testin katon, kun pistää, kun semmoisen pisti vaan tämän kameramerkin, niin yleensä aika helposti löytyy YouTubesta, kun pistää minkä tahansa videokameramerkin, niin yleensä sieltä joku videotesti löytyy, mikä joku on tehnyt, niin aika helposti yleensä löytyy. Niin katon sitten semmoisen pikkusen videotestin, niin joku oli tehnyt semmoisen, niin vaikuttaa ainakin hyvä, että kuvanlaadulta tossainkin oli, että hyvä zoomikin tosiaan, että tämä voisi olla semmoinen yksi vaihtoehto. Yksi vaihtoehto tämä Sony Handycam HDR CX200EB. Semmoinen sopivan hintainen. Tiedä sitten ostetaanko me tää. Tämä on vain tämmöinen yksi vaihtoehto. Tämä välttämättä ei soittaa, mutta siis tämä vaikutti ainakin hyvältä, kun katsoi sen video tästä, niin hyvä kuvanlaatu ja hyvä zoomikin tässä oli. Että tämä on semmoinen yksi vaihtoehto, mutta sitä ei tosiaan tiedä, onko se tämä. Mutta katsoin tässä vaan jo valmiiksi jonkun, ettei sitten tarvi hirveästi huomenna miettiä, tai niin huomenna tosiaan mennään ostamaan se. Tässä jo paljastinkin sen. Huomenna tosiaan mennään, huomenna sunnuntaina, niin ostamaan sitten se kamera. Täällä olisi ollut tämmöinen toinenkin, mutta se olisi sitten pikkusen ehkä kalliimpi. Samaa merkkiä, sekin joku Sony Handycam HDR, mutta se on eri malli vaan. CX250, mutta se on sitten pikkusen kalliimpi, 399 euroa. Tuli taas 259 euroa, tämä on ehkä pikkusen. Ehkä tämä on niin kuin sopiva hintainen tämä. Tämä malli, tämä
Sony HDR CX250, se olisi tuon verran maksaisi. Tässä on, täällä oli tällainen toinenkin vähän kalliimpi malli. Eihän se tietysti kuvanlaadullisesti mitään eroa varmaan, kun on sama malli. Niin ehkä jotain eri ominaisuuksia tässä saattaa olla. Tämä on tosiaan sitten vain valkoinen tämä. Tämmöinen toinenkin malli löytyy, mutta taas vähän kalliimpi malli. 399€. Joo, tässä olisi kaksi semmoista, mikä voisi olla hyviä vaihtoehtoja. Tämä on ehkä vähän kalliimpi, mutta ehkä tätä ihan en kyllä ostaisi, mutta hyvähän tämäkin varmaan on. Ehkä varmaan ihan samantapainen. Tästäkin mä ihan huvikseen katson kanssa videotestiä, mitä se oli melkein samanlainen kuvanlaatu kuin tässä toisessakin mallissa. Tässä on melkein ihan sama kuvanlaatu. Tässä oli ainakin jotain vaihtoehtoja, mitä mä oon katsonut niistä kameroista. Joo. Kyllä. Siinä on semmosia vaihtoehtoja. Prisman verkkokaupan sivuilta katsoen. Eli siinä on osoite, jos joku haluaa käydä Prisman verkkokaupassa, niin Prisma. No siitä se nyt on. No se nyt riittää, että pistää Googleen vaikka Prisman verkkokauppa, niin se helpommin löytyy. Joo, mutta kyllä semmoista. Joo. Mutta en nyt tosiaan tiedä, että mikä kamera nyt sitten ostetaan, mutta joo. Nyt sitten saattaa tulla sitten vähän ehkä laadukkaampaa videokuvaa nyt sitten jatkossa, kun ostetaan se uusi videokamera, kun mähän on tosiaan niin haaveillut sitä pitkään, että mä saisin ihan kunnon videokameran. Kun mulla on niin tosiaan, niin kuin sanoinkin silloin aikaisemmin, että mulla ei tosiaan kunnon videokameraa koskaan ollutkaan, niin mä en ihan luokittele tuota taskukameraa, mä en ihan luokittele kunnon videokameraa, kun se ei oikein ollut mikään semmoinen kunnon videokamera, se oli vaan semmoinen, koskahan mä se, joskus oliko se 2010, kun mä ostin sen taskuvideokamera, että se on niin kuin siitä asti mulla ollut. Se taisi joskus olla 2010 tai 2011. Gigantissa se on tarvittu ostaa. Mutta tosiaan tota taskuvideokameraa, mikä mulla on, niin sitä ei tosiaan varmaan enää edes myydäkään. Tai ainakaan mä en nähnyt kaupassa sitä enää, että se ei ehkä ole niin yleinen malli enää. Silloin se taisi olla vähän kalliimpi, kun se oli silloin just ilmeisesti ilmestynyt kauppoihin. Se oli joku uusi Sony-malli silloin vielä. Mutta ihan hyvä, että ostetaan nyt sitten kunnon. Kun suuremmalla osalla tubettajista, mä oon ainakin niin ymmärtänyt, että suuremmalla osalla tubettajista on ihan niin kuin kunnon videokamera, millä ne kuvaa näitä YouTube-videoita, niin ihan hyvä, että mullakin on nyt sitten semmoinen, kun semmoinen käydään ostamassa nyt huomenna. Toivottavasti saa ostettua hyvän videokameran sitten, ettei tarvitse sitten heti ostaa uutta. Se tarvii sitten olla ihan kunnon videokamera, ettei tarvitse sitten ostaa uutta heti. Mut joo. Ei mulla tässä sitten muuta oikeastaan ollutkaan. Joo. Olisikohan tuolla joku tuote, minkä voisi, vaikka mä teille kyllä tuotetestin tein, mutta tai ottakaa, mä pistin tän kännykän siksi aikaa johonkin, täytyy tää tietokone ottaa sylistä, kun tää on niin painava, niin ei pysty kännykkäkädessä ottaan. Pistä sen tohon pöydälle vaikka siksi aikaa. Painava tää tietokone, että sitä ei pysty kännykkäkädessä ottaa. No niin. Joo. Saitte vähän aikaa katsoa tuota kattoa tuossa. Joo, mutta katsotaan, onko tuolla joku tämmönen tuote, minkä voisi tässä nopeasti testata. Olisikohan täällä. Näitä mä teen, kun mä syön vielä illalla jukurttia. Tuommoista uutta Activia oli muuten tullut. Uuden makusta Activia, tuosta viikunan makusta. En mä nyt tätä viitti testata, mutta tässä vaan huomasin. Voin samalla sanoa, että ostakaa. Tässä nyt mä en tätä vielä maistanut, mutta tämmöistä uutta Activia makua on tullut kuin viikuna. Olisikohan täällä nyt joku semmonen. Olisiko se tämmönen kivennäis? No tämän voisi kyllä testata itse asiassa. Tämmöstä Pirkan appelsiinin makusta kivennäisvettä. Testataan vaikka se tähän loppuun.
tämmöistä pirkka-appelsiinimakuinen kivennäisvesi. Joo. Tosiaan K-supermarketista ostettu luonnollisesti, kun se on kyllä pirkkatuote. Eihän niitä muualta saa kuin K-kaupoista. Nämähän on tosi halpoja. Ei nyt musta hinta, mutta nämä on tosi halpoja nämä pirkkakivennäisvedet. Et suosittelen ostamaan. Halpoja on nämä. Semmosta voisi testata tässä nyt lopuksi. Joo. Siitä lasi. Lasi siitä. Aukeakohan tämä, kun tämä tiedät tosiaan aukastu vielä. Tässä saattaa vähän olla hiilihappoja, kun tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun mä aukasen tämän. Saattaa olla vähän jäykkä tämä korkki, mutta tämä aukastu vielä. Joo. Pistetäänpä se tuohon tämä kännykkä sitten. Tämä on niin tosiaan jäykkä, kun tätä ei ole vielä aukastu. Katso, odottaa, että hiilihapot menee tuosta. Hiilihapot menee siitä. En muista, onko testannut. En ottanut tätä testata, tämmöistä pirkka. Ainakin mä sen vadelman makuisen tain joskus testata. Niin, oliko se vadelma? Tai oliko se oli mansikka, niin tätä tämmöistä en ole kyllä. En ainakaan muista, että olisin testannut. No ei, se haattavaa, kun olisinkin testannut. Sitä varmaan sen verran aikaa, että onko testannut. Ei, itse asiassa sen ole testannut. En ole varma, mutta jos on testannut, niin tässä nyt on väliä. No niin, nyt saatiin auki. Saatiin auki tämä pullo. Ainakin semmoinen, heti semmoinen appelsiinimainen tuoksu ainakin. Tuleehan semmoinen niin kuin appelsiini limsan tuoksu tulee siitä. Joo, kaadetaan siitä. Vai olisiko tämäkin pitänyt kahdella kädellä tehdä? No, tehdä. Tehdään sekin nyt kahdella kädellä. Tämä nyt menee vähän sekoiluksi, mutta tämä on niin painava. Tämä nyt menee vähän sekoiluksi, mutta koko ajan pistää kännykkää siihen. No niin, nyt voidaan sitten maistella pirkka appelsiinimakuinen kivennäisvesi. No niin. Joo. Kyllä se semmoinen appelsiinimainen maku kyllä on. Ehkä semmoinen niin kuin semmoinen pieni häivähdys tai semmoinen niin kuin semmoinen appelsiinimainen vivahde. Se on kyllä jännä juttu näissä kivennäisvesissä. Se on sen takia myös, kun sitä tykkään, kun nämä on semmoisia tässä niin kuin niin se tulee niin kuin sellainen niin kuin vilahtaa se maku näissä kivennäisvesissä. Se niin kuin varsinaisesti näissä kivennäisvesissä ei niin kokonaan maistu se tietty maku, että se on niin kuin sillä, että se niin hetken niin siinä maistuu, sitten se niin tavallaan niin vilahtaa, se vain ohittaa se maku siinä. Mutta sillä on niin pikkusen maistu, mutta se niin kuuluu näihin kivennäisvesiin, niin se niin pikkusen maistuu se maku, että se niin ei kuulukaan. Että se on niin näitä kivennäisvesien tämä just tämä ominaisuus, että siinä niin pikkusen maistuu se. Että vähän niin sellainen vivahde, se on oikeastaan kaikissa reissä. Mutta tässä on semmoinen ihan appelsiinimainen vivahde. Mm-hmm. Ihan ok. Mukavan raikas. Niin kuin kivennäisvedet on yleensä. Tämä on semmoinen yllättävän semmoinen kuin yllättävä, se on niin kuin virkistävä. Tässä on niin kuin tosi niin kuin oikeastaan niin kuin tämä on kaikista niin kuin semmoinen niin kuin raikas, semmoinen virkistävin kivennäis, mitä mä oon niin kuin maistanut. Tämä on niin kuin ihan oikeasti semmoinen virkistävä. Se on tosi semmoinen raikas semmoinen appelsiinin maku. Tämä on semmoinen niin kuin sopii semmoisiin hyvin niin kuin
jos oikein niin kuin janottaa, niin tämä on niin kuin oikeasti semmoinen virkistävä. Tätä niin kuin oikeasti voisi sanoa noin virkistäväksi semmoisiksi raikkaaksi mauksi. Mm. Erittäin hyvä. Raikas koostumus. Mm. Voisipa sanoa, että nämä on mun suosikki näistä Pirkan kivennäisvesistä. Näin voisi sanoa. Mutta annetaan vaikka tälle 4/5. 4/5. Sen takia, koska siis on tääkin mun suosikki, mutta ei ihan ehkä niin kuin lemppareita, koska enemmän mä tykkään niistä sitruunanmakuisista. Ehkä sen takia, ettei tää ei niin kuin ihan ylös siihen 5/5. Et ihan niin kuin vaan sen takia, ettei tää nyt niin kuin ihan semmonen niin kuin ihan ehkä se on niin kuin ihan niin kuin number 5 ole tää appelsiinimakuinen näistä Pirkan kivennäisvesistä, että sen takia 4/5. Joo, mutta semmonen testi tähän loppuun. Semmoinen kivennäisvesitesti. Et ostakaa. Jos käytte paljon K-kaupoissa, niin kannattaa tätä Pirkan, tai olette muutenkin kivennäisvesiä, niin kannattaa ostaa tätä. Pirkan appelsiinimakuinen kivennäisvesi, suosittelen. Ihan sen halvan hinnankin takia myös. Joo. Mutta näihin kivennäisvesimäisiin aamupäivätunnelmiin. Täältä tähän.